No niin, ja morjesta, se on Teppo PVP. Tänään me kuvataan Mainokassa täällä mun servussa. Tää periaatteessa Mainokasservu jollain lailla, niin sitä hosta ostin, niin trollisarjaa, eli nyt keksin kerran, mitä trollataan ja... Koitetaan saada 20 likeä, ja Teppo varmaan haluaa enemmän. Koitetaan saada vaikka 50 likeä, jos se on ihan liikaa, mitä pyydet, ei ikinä tule niin paljon. No oikeesti joskus kyllä tulee, mutta joo, kautta V. No, mä teemmeen sit TPO, sun. TPO, johonkin, TPO, niin... Vaikka toi. Tää on katsotaan ampusebändissä. Kut... Laitan tähän. Laitan kättä kättä sen välin olla. Mut eiks se saattaa pukaa, jos tää tota... Karlo, sen jälkeen kattaa unto. Mut se saattaa pukaa ne itemet. Tiputetaan sit tätä tänne. Niin se tipu. Oho, mä rikoin näitä sestejä. Onko tää häkin päällä? Tipu. Joo, sen mä keksin. Älä nyt tee mitään, mä teen tikkuun, jos on knokki sataa. Joo, ei nyt se lens. Ens han, eli knokk, back, sata. Onko se kun häkin päällä? Nyt se lentää, et sillä. Homo. EPOR väli KV. Että TPO väli kantaa. Nyt on taas se kunnolla. Et sillä levis. Rikotaan näitä palikoita. Ei käytä GMS, VMR, CKD. Oho. Hupsis. Täti häki. GMS, VMR, CKD. Sillä on kodi. Kodi. CKD. Tipu. Etsi levi. Kuoliks se? MR, Jonne, OD. Haluu kamat. Ai se haluu kamat. No, nyt aletaan. Autta PT Kit, Viplus, eli KV. Teppo, kato mitä mä teen. Siinä on sulle vähän kamaa, autta PT. MR on. Mikä tää MR Jonnen nimi on? Täältä TPO väli, nyt TPO on tohon vaikka. Oho, mä TPO itteeni. Lollipop killer. Se on spawni kyllä hevoselta. Miten mä sen trollaan? Mute, Mano. Oho, no meidän pitää trollailla nyt tätä jotain. Mitä me tänään tehdään? Ei ota meidän tänne TV menee trollailemaan. Ne hakkaa näitä tota, niin tällä vitu tikulla. Nyt tuolla on aika lentää. Onko sulla häkit päällä, kun ne ota yhtään knokkia? Oi sinne lenti. KV-llä taitaa olla antiknokki. Ei ollutkaan. Tää mua bugitti. Mä tuun kattoon. Varmaan trolla. En mä mitään. Mäkin otan taas sen tota ihmeen tikun. Kato, lentelee vaan porukkaa. Nyt lähti kuule settiä. Et sillä sinne liian. Lähden nyt sinä sen perään siitä. Niin. Lähde perään. Perää tyhmä. Miksi tää KV odat knokki, onko sulla häkit päällä? Tulkaa PVP jonne. Joo. Tää yks vaan lentelee menemään. Joo. Joo. Tää KV-tyypillä on varmaan joku anti-knockback. Joo. Niin miten mun se tuntuu sillä anti-knockback? Koska eiks, kyllä anti-knockback ottaa vähän knockbackia, vaikka jos sulla on tota, jos on näin iso knockback. Onkohan täällä, täällä on varmaan suunnilleen häkit päällä. KV. Missä ei antiknokki? Joo, on sillä antiknokki. Se ei ota tästä make. No, bännitään se. Tuus kattoo, kuin selkeä CSTSP. Paljonko se annetaan bänniä? 3 päivää. Vittu mikä häkkeri. Ei sillä ollut, se otti sen pois. Se otti sen heti pois. Antti. Tutaan pelleäjä. Häkkeri. Kato, nyt se otti se pois. Aha, ok.
Koska ei se ottanut tuossa taistelussa äsken yhtään knockbackia. Ei niin. Haluukaa tähän vauhtia. Tää lakittaa tää. Toi mahalo robusti. Mitä masturilioni ei voi vittu lyödä, hä? TPS. Ui se lenti vähän kauas. Väitän, sit heitetään sitä eri suuntiin. Miksi tää XX Skills haluu temppään oikeuden? Et se voi apua se vänkätä sillä. Koska se lenti noittee kaktuksia sekaan. Lennää. Minne se meni? Mut ei, oho, mihin se katos? Täällä se menee. Se lensi kivan kauas. No nyt me valmistaudutaan, menee jo sen perään, koska lentää ihan helppoa. Yritetään saada se tonne laavaa. Hei, yritetään saada se tonne laavaa. Teppo. Rinjaska ykkönen, antakaa kamaa. Mut pitää spawnilla pienen DP. Se lensää kohta tonne laavaa. DP otetaan nyt vaikka tohon noin. Rinjaska ykkönen, eikö se just tullut servulle? Itoin tyyli. Muuten keksin kenettä trollaan. Master Leon, niin se ei halua pysyä paikallaan. Kuka kai tuonne vittu ylös? Master Leon Ragea. Älä Ragea, kun sadu. Älä lagaa. Jatki PvP Left the Game. No, kit. Sinne meni Oster Jossi. Kuka kautta kille? Maano. Kuka kautta kille? Maano. No mä laitan sinne. Aika ilkeitä kyllä syyttää toista, vaikka se olisi jos. Niin, voi tulla paha mieli. Niin voikin. Mitäs me nyt tehdään? Mitä on kuvannut jo kestänyt 7 minuuttia tämä jakso. Mitäs me vielä keksitään? Yksi trolli vielä jollekin sitten. Näin. Lopetetaan kuvausta, että TP on niin. Mä trollaan tätä tyyppiä, mä heitän se. Tänne mä trollaan, tää pomppii mun edessä, tää antaa se trolli. Mä laitan nää kamat, mitä se heitti maahan sille takas inimiin. Trollaan tää inventoria. Kuka sillä on PvP:ssä? Sano kuka sillä on PvP:ssä? Maano. No. Sano kuka sillä on PvP:ssä, mä vähän muuttelin niitä inventoria. X-Fin, joku tyyppi. Mä tungen sen ilmin täyteen kamaa. Ei oo sellaista kuin X-Fin tällä servulla. Nyt se inno. Mikä on siellä PvP:ssä dildo? Mä pöllin sen tota. Ei väkisin. Tyhjäsin sen hotbar. Jumalauta. Ai toi on Finnut, se on PvP:ssä. Mä pöllin sieltä kaikki sen miekat. Laita armoria tilalle. Tää miekko on tässä armoreissa. Yhtäkkiä armoreita, kato inni täynnä. Varmaan näin sille hienon miekan. Kato mikä miekka. No. Kato mikä miekka sillä on. Ei oo. Et sillä levis. Apuse, tällainen yksi apusepänkki. Joo. Kaikki kautta spawnina. Mikä onks se joku kitpänkki? Yks. No, ja se ihmettelee, että miten mä pystyn droppaan näin nopea, niin tota, painaa kontrollin pohjaa ja laittaa hiiren tohon päälle ja painaa kuuta, niin kyllä lentää etsi. Tippo, joka on entsat. Mä tapaan jotain tyyppejä tässä paljon. Onks nyt lentää? Nyt. Joku dildo sai sen. No niin, eli joo. Tää video on tässä näin. Muistakaa käydä tilaa. Mä oon kanava linkki tulee deskiin. Ei sinne muuta, se on sijaisesti moro.